kesäkuun viimeisiä päiviä viedään ja me tultiin mattopyykille. Tää on kyllä, on luvattu yli 30 seuraavaksi 4 viikoksi. Niin me tultiin nyt ennen kuin juhannus loppuu, juhannuksen viimeinen päivä. Ja huomenna sitten taas uudet jutut. Mut mä nautin kyllä näistä. Vaikka kuinka joku sanoo, että takkohelteet, niin antaa tulla vaan. Tosi ihanaa porukkaa matto laiturilla. Tää fiilis täällä on kyllä niinku tosi mahtava, että voi jutella niitä näitä ja sit kun tietää, että ne on oman kaupungin tyyppejä, niin pystyy kivasti keskustelemaan vanhoista asioista. Esimerkiksi me keskusteltiin tavaratalo Anttilasta, koska mun yksi matto oli Anttilan vanhassa tommosessa mattopussissa, niin siitä lähti juttu kulkee. Tää on ihan sairaan mahtavaa, että rento meininki. Aurinko paistaa, eväitä on, Lara on viihtynyt, totta kai, koska vesielementtinä on ihana. Ja niin, ihanat ihmiset ja hyvät eväät ja hyvä ilma. Kesäkuun viimeinen maanantai. Meillä tosiaan uudet tuulet puhaltaa. Mies lähti nyt opiskelemaan. Se on nyt kuukauden ainakin tuolla stadissa opiskelemassa joka päivä. Eli mä yritän tässä keksiä sitten äitinä tekemistä näille lapsille seuraavan 3 tai 4 viikon aikana. Tänään ajattelin kyllä, että otetaan ihan easy. Ollut aika haipokkaa tää kesäkuu, niin ollaan ihan kotona vaan, ehkä käydään vähän pihalla ja nautitaan auringosta, mutta ihan hirveästi en pääse nauttimaan auringosta. Tosiaan oltiin niitä mattoja peseneillä. Ihan pikkasen tuli poltettua tuota selkää ja hartioita. Katoin silleen, että ei paljon ole tullut väriä. Sitten päästiin kotiin, niin hups. Kyllä siellä jonkin verran sitä väriä on tullut. Eli tänään mennään nyt sitten ihan tällaisella kevyellä paidalla ja farkkusortseilla. Thank you.
Mä ostin siis nyt yhdenlaista salaattia, ihan ruukkusalaattia. Sitten mä ostin basilikaa, korianteria ja persilliaa, koska mä haluan kokeilla, että pystyks mä niistä tekemään yrttimullan avulla niin lisää parvekeistutusta. Ja mulla on myös parvekkeella jo minttua vähän sen tulossa. Niin näistä kaikista, jos mä saisin lisää tulemaan meille, ettei tarvitsisi enää ostaa, koska nämä on esimerkiksi kaikki 4 plus se minttu, niin meidän marsujen herkkua. Ja mä tykkään myös itse, niin mikä olisi parempaa kuin se, että itse saisi sitä kasvatettua. Mä kävin varastosta hakemaan tommosen muovisen ison laatikon, minne mä oon itse säilynyt erilaisia muistojuttuja, niin mä päätin tälleen kesän kunniaksi, kun on vähän tylsää, niin yllättää. Ja me katsotaan Larankaa vähän läpi, että mitä kaikkea sieltä laatikosta löytyy. Se on äitin koira. Ei, Roosa. Koira. Se on sama koira. Elät ihan erilaiselta. Ja toi on siinä meidän mökin vieressä, se mökki. Löyty. Silmät. Mitä? Siltä puuttuu. Siltä puuttuu silmät. Se on Piggy Bank. Mm. Sitten täällä on äitin ensimmäiset talvikengät. Ja ensimmäiset kengät. Wow, this is so sad. No niin, nyt voi löytyä jotain tuttuja. Mä skippasin paremmin sivuja. Eikö löytynyt yhtään tuttua? Granddad? Kuka toi jo? En mä tiedä. Daddy? Paljon kaikenlaisia muistoja. Nyt me ollaan katsomassa mun ja Habin hää. Tuommoista terveiset kirjaa. Hääkirja. Onko se hääkirja nimeltä? Mihin vieraat sai kirjoittaa elämän ohjeita ja sellaisia siellä hääjuhlossa. Vieraskirja. Niin se on. Olipa kerran Marmariksessa vuonna 2004. Redhead meets Goldilocks. Yhdessä elämä maistuu paremmalta. Paremmalle. You make me smile. Väsyneenä, muttei toisimme. His first Finnish boat trip in Turkey. Ota tota mun tukkaa, mä en kestää. Summer love, remember. Lomallakin töissä. Salaperäisyys viehättää. Love me, say that you love me. Rakkaus taikoo hymyn huulille. Moi. Minä rakastan sinua. Moi. I love you. Moi. I am crazy about you. Moi. Ja näin he elivät elämänsä onnellisena loppuun asti. Ja sit siinä on, että terveisiä elämän ohjeita hääparille. Sitten löytyi tämmönen. Mä oon ystävältä saanut kansion, kun me ollaan lähdetty Englantiin. I want to see it. Mä viitti kaikki näyttää, kun täällä on. I want to see it. Could you open it?
Ai että. Mun on pää. Mun on pää. Mikä se on? Ihana. Joskus on päästy jopa lehteen. Mä kävin hakemaan varastosta tän meidän vesitonkan, niin me tehdään tähän sit larankaa sitä lemonadea, eli sitruunajuomaa. Ja sitten tänään ei juurikaan muuta. Tänään on ollut toiminnallinen päivä, tai mä oon kuvannut teille paljon. Tää videohan on siis tämmönen niin kuin monesta päivästä koottu kivoja juttuja. Niin mutta noitten salattien ja noitten istutus ja ehkä se lemonade, se voi olla, että se jää huomiseksi, mutta katsotaan, koska daddy tulee kohta kotiin. That's nice. Hyvää huomenta. Tiistai 28. päivä. Mä katson nyt Hannah Montana The Movie ja sitten syön ampalaa ja sitten lähdetään varmaan ruokkiin noita sorsia. Haluatko Lara lähteä ruokkiin sorsia tänään? Yeah. Mä syön aamupalan, niin sitten lähdetään. Roki rakastaa syödä mun puurolautasen, tai siis nuola. Mutta jos mulla on hilloa tai sokeria, niin hän ei nuole sitä lautasta. Terveellinen koira, vain vähäsen suolaa ja vähäsen voita. Onko Roki hyvää? Roki, onko hyvää? Oliko hyvä? Nam nam. Heippa. Nyt on päivän kävellyt varmaan tältä hetkeä ainakin tehty, koska täällä rupeaa helteet olemaan aika, tai siis lämpötila rupeaa nousemaan. Nyt lähdetään kotiin.
superhyvää. Ensimmäistä kertaa testattiin, että miltä maistuu kotitekoinen sitruunalimonaadi. Mä mietin, että jos tähän laittaa kuplavettä, niin maistuuko tää niin kuin vielä enemmän limulle, koska nythän tää on tämmöstä niin kuin sitruunamehua. Mut superhyvää, raikasta tällaiseen hellepäivään, kun auringossa mittarissa näyttää 39. Aika hurjaa. Jos sua kiinnostaa tehdä tämmöstä sitruunalimonaadia, niin mä laitan ohjeet ja ainesosien määrät tänne videon kuvausboksiin. Ja mä suosittelen kokeilemaan. Se on oikeesti tosi hyvä. Jos vaan tykkää sitruunamausta. Mutta mä luulen, että tää muutaman päivän My Day on tässä. Mä toivon, että sä oot tykännyt. Ja mä tein pikku havainnon. Suurin osa mun katsojista ei oo tilannut mun kanavaa. Joten, jos sä tykkäät mun videoista ja tuut tänne joka kerta melkein kun uusi video tulee, niin mikset tilais sitä kanavaa? Se on ilmasta ja se käy helposti. Ymmärrän, jos et halua tilaa, mutta jos sä käyt katsoa joka viikko, joka kerta kun uusi video tulee, niin mikset tilais? Ja koska videoita tulee nykyään joka toinen perjantai, niin jos et ole varma, että muistatko mikä perjantai ne tulee, niin klikkaa myös sitä kelloa, niin saat ilmoituksen heti kun uusi video tulee YouTubeen. Ja tosiaan, peukut pystyy, jos tykkäsit tästä videosta. Me nähdään, ei ensi viikon, vaan sitä seuraavan perjantai. Ihanaa heinäkuuta, heinäkuun jatkoa, koska nyt katsotkaan tätä videoa. Ihanaa kesää, kesän jatkoa kaikille. Moikka!